muista, että mä olin itiksi sittarin jonossa, kun se tekstiviesti tuli. Mä olin tavarat ruokakassi ja sitten mä katsoin sen, sitten olikin punaisen risti. Ja sitten mä muistan, että mä soitin saman tien sitten duuniin ylilääkärille ja sanoin, että nyt on semmoinen, että kaikki tiesi jo sen tsunamin siinä vaiheessa, mutta sanoin, että sinne nyt lähtee punainen risti isolla porukalla ja mä oon pyydetty siihen mukaan. Ja sitten mä vasta panin vastauksen, mutta siinä ei mennyt kuin 15 minuuttia, kun mä olin ylilääkärin kanssa jutellut, että anna palaa vaan, tämä on niin kova juttu, että me saadaan sulle sun listat joku muulle työnnetty, että ei ole mitään ongelmaa, lähden vaan. Sitten mä panin tekstariin ja sitten ne vastasikin, että joo. Vakuutusten hälytyskeskuksen lääkärinä, niin mä tunsin ne sairaalat niin kuin nimeltä, että mä en ollut vaan, mä tiesin jo etukäteen, että siellä on Phuket International, Bangkok Phuket Hospital, nämä pari niin kuin hienompaa sairaalaa, jotka on siis laadultaan hirveän hyviä, niin mä tiesin heti, että mitä sairaalat meidän pitää etsiä, koska ne oli ne paikat, joissa niin kuin ulkomaalaisia joka tapauksessa hoidettiin. Ja hyvin äkkiähän se sitten minusta heti ensimmäisenä hetkenä, kun me tultiin sinne ja briefikset oli tehty, niin mä muistan, että tukiaisen Erkin kanssa ja Marketin kanssa mentiin toiseen niistä sairaaloista ja me loppujen lopuksi saatiin heti siinä, ketä siinä sairaalassa oli suomalaisia ja yksi niistä oli erittäin huonossa kunnossa. Erkin kanssa siinä niin juteltiin, että on pakko leikkaa tämä suomalainen heti ja Erkka sanoi, että selvä, mä rupean juttelemaan ylilääkäreiden kanssa tässä talossa, että meidän on pakko päästä leikkaussaliin ja mä luulen, että yksi potilas niin selvisikin ainoastaan sillä, että siinä oli niin tukiaisen Erkki paikalla heti ensimmäisenä, joka oli niin kuin kykenevä leikkaamaan sen, että kun mä jatkoin sitä kierrosta, niin mun mielestä tekijä rupesi niin kuin suurin piirtein pukeutumaan siinä vaiheessa leikkaussalia varten, että tämä potilas leikkaa nyt eikä kohta. Se oli niin kuin itsestään selvää, että kun me esiteltiin, että tässä meillä on kirurgi, tässä meillä on leikkaussalihoitaja, tässä on anestesiologi, nukutuslääkäri, ja teillä on leikkaussaluvampaa, käykö? Käy. Ja varmasti tällä tavalla niin kuin suomalaistia pelastettiin jokunen, se on ihan varma ja varmasti niin kuin tällä tämmöisellä akuutti ensiavulla tehtiin se, että ne ongelmat ei päässyt niin pitkälle, että Suomessa olisi täytynyt tehdä isompia korjausleikkauksia ja muita, vaan niitä pystyttiin siellä niin kuin pienentämään niitä vammoja ja vaurioita niin kuin Suomea ajatellen. Meillähän niin kuin pystyttiin hyvin pitkään, että tuolla on klinikka, niin meiltähän lähti autoja, meillä oli autoja vuokralla, meillä lähti logistiikkoja tsekkaamaan, että oliko siellä suomalaisia ynnä muuta, että kyllä ne niin kuin ihan kampamaisesti haravoitiin kaikki semmoiset paikat, missä niitä olisi voinut olla siinä rannikolla. Se oli hyvin äkkiä, se Phuketin seutu oli niin kuin tarkastettu, että meillä oli, mä luulen, että siinä ei niin kuin enemmänkin tunneista kuin vuorokaudessa me tiedettiin jo, ketä suomalaisia on missäkin Phuketin sairaaloissa, että se informaatio, mikä niin kuin puuttu oli siitä, että mitä niitä oli niissä rannikon klinikoilla, erityisesti Khao-Lak, joka oli kaikkein pahiten siitä tsunamista kärsinyt, niin sehän oli se ongelma, että miten me se tieto sieltä saadaan, vaikka siellähän nyt varmasti sitten suurin osa niistä ihmisistä menetettiinkin Khao-Lakissa. Viikossa käytännössä niin me oli löydetty suomalaiset kaikki ja kaikki, jotka nyt periaatteessa oli halukkaat tulemaan sieltä Phuketin alueelta kotiin. Niin se oli tehty. Siinä vaiheessa sitten vielä punaisesta rististä täältä Suomen päästä sain niin kuin viestin, että ottaa yhteyttä Ruotsin hallitukseen ja soitinkin sitten silloin viimeisen vuorokauden aikana Ruotsin terveysministeriön kansliapäällikölle tai nimeä enkä mitään muutakaan se mä enää muista. Soitin ja tarjosin sitä vaihtoehtoa tai mahdollisuutta, että kun tänne jää suomalaisia, että jos ruotsalaiset tarttee ruotsalaisten niin kuin etsimiseen, koska ruotsalaisia varmasti oli pitkin klinikoita, vielä ehkä heitä olikin enemmän kuin suomalaisia sillä alueella, mutta Ruotsihan on, niin kuin Pohjoismaat varsinkin, niin mutta Ruotsi erityisesti musta oli niin kuin jäljessä tässä suunnitelmassa ainakin Suomeen verrattuna. Toista Suomi oli todennäköisesti ensimmäinen kansakunta, joka sai suomalaiset viikossa pois, että sinnehän niin kuin uudenmaiden operaatiot jäi, mutta taas jos suomalaisia oli tuhansia siellä, niin saksalaisia oli kymmeniä tuhansia, että se kuvaa sitä niin kuin eri kansakuntien asemaa, mutta me tarjottiin Ruotsille siinä mennessä apua, mutta Ruotsista ilmoitettiin terveysministeriöstä, että he kyllä nyt selviää tästä asiasta, että heitä ei nyt sinänsä erityisesti tarvitse apua. Minusta Suomen kannalta niin heidän ulkoministeriö tai kellään ole semmoista niin kuin tämmöistä reservijoukkoa, joka pystytään niin kuin puolessa
tunnissa niin kuin saamaan selville, että lähteekö 50 vai 100. Ja jos on tämmöisessä tilanteessa, niin 24 tunnissa niin saadaan 100 äärettömän kokenutta terveydenhuollon ja monen muunkin, siis logistiikan, IT-alan osaajia niin kuin maailmalle. Että punaisesti reservihän on tässä niin kuin poikkeava. Että siinä mielessä on tehty niin kuin aivan oikea ja uskomattoman hienokin päätös sillä tavalla, että on tajuttu kääntyä punaisen ristin puoleen, joka taas tietysti meidän niin kuin ministeriöt ja ulkoministeriöt niin kuin tuntee tämän työn, koska heidän kanssaan tehdään paljon muutenkin yhteistyötä. Että jos mä jostain niin kuin komennuksesta tai semmoisesta, niin kuin sanoisin, jopa ylpeä, mitä me tehtiin, niin varmasti tämä tsunamioperaatio ja suomalaisten niin kuin kotiutus on yksi niistä, koska siellä oli niin paljon muuttujia ja niin moni asia olisi voinut mennä meistä riippumatta niin kuin pieleen. Mutta me oltiin varmasti kaikki, Suomi, suomalaiset mukaan lukien, onnekkaita, että mitään semmoista niin kuin, ei ollut semmoisia ulkopuolisia tekijöitä, jotka olisi vaikuttanut meille. Nopeassa aikataulussa koottiin tämmöinen sairaalalento, jossa niin kuin Finnairin koneessa oli niin kuin pieni sairaala, jossa sitten taas äärettömän kokenutta niin kuin henkilökuntaa mukana terveydenhuollot, HUSin tosi ammattilaista, lähti kaikki sinne niin kuin kiljuen mukaan, että avun niin kuin antamisen tarve oli. Eli siellä nyt olisi lentokoneessakin voitu tehdä ties mitä. Et kaikki toimi niin kuin sillä tavalla erinomaisesti. Mutta mä luulen, että se tärkein oppi tästä tuleekin jollekin muulle kuin punaiselle ristille. Nyt meidän valtiovalta tietää, että okei, jos tulee, niin ne tietää, että punaisesta rististä saadaan apua. Minkä voi vielä paremmin tehdä, olisi sitten varmasti se, että kaikkien näiden eri toimijoiden koordinointi. Ja mä oon ihan varmasti, että sitä on tehty siis. Että jos tämä sattuisi Kairossa joku iso hotellipalo, jossa on 100 suomalaista ja ynnä muuta, maanjärjestys Kanarian saarilla ynnä muuta, niin nämä moni niin kuin yksikkö, jotka siihen automaattisesti tulisi, siis yliopistosairaalat, Finnairit, Punainen Risti, ulkoministeriö, niin meillä on tiettyä kokemuspohjaa nyt, että miten me toimitaan yhdessä. Siis kun mä pääsin lentokoneeseen, niin kuin siihen viimeiseen koneeseen, ja sitten oli päätetty se porukka, joka jäi sinne sitten muita pohjoismaalaisia tarpeen mukaan auttamaan, niin kun pääsin koneen, mä varmasti nukahdin ihan saman tien, ja siinä jälkeenpäin kuulin just, että jotain viestejä tuli sitten Suomen punaisista täältä, että täällä on uutiset tulossa ja haastattelua tarvitaan, mutta kollegat myötämielisesti ilmoitti vaan kapteenille tai kuka niitä viestejä toi, että Pentti nyt nukkuu, että antakaa se nyt vaan nukkuu, että näin ehtii Suomessakin hoitaa, että tyytyväisenä sitten heräsin Suomen päässä ja sitten rupesi kännykkä, kun avasi, niin sitten rupesi kännykkä piippaamaan, mutta siinä vaiheessa oli saatu jo muutama tunti nukuttu, että se oli niin kuin enemmän sen yhden lennon aikana kuin viikon aikana todennäköisesti siellä Phuketissa. Siinä vaiheessa, kun me tultiin Helsinkiin, niin mä avasin kännykän ja sitten mä sain sen lentokoneeseen tullin, oliko Telex-viesti siihen aikaan vai mikä nyt lienee ollutkaan, niin että täällä on tämmöinen informaatiotilaisuus, että Kalle Löövi, kansainvälisen päällikkö, pyysi, että tulkaa osa siitä tiimistä sinne. Sinne mä ajattelin, että sinne niin kun mentiin sinne vähän takariviin istuun, mutta saman tien kun mä istuin sinne takariviin, niin Kalle Löövi sanoi sieltä edestä, että Pentti Haatainen, meidän teamleaderi, onkin tullut tänne, että tulepas tänne ja anna tilanteesta katsaus. Mä ajattelin, hyvänä aika tässä. Ja tästä tuli nyt haasteellinen, mutta kerron siinä uutislähetyksessä, että mitä me tehtiin. Ja mä muistan niin elävästi sen, että kun mä sitten sanoin, että kaikki suomalaiset on tuotu nyt kotiin.